Moro seuraajat! Tänään me pelataan Oskunkaa. Toi Forttia Aito menee kohta nukkumaan ja nukkumaan, niin. Kello on tosissaan 20 vailla 10, niin. Ja mä menen Tossa näkee kellon. mä menen tonne, mikä tää on, sänkyyn, niin mä menen tosissaan, tai mä alan nukkumaan puoli 11. Mennä mun mutsi soittaa venätkä. Okay. Mun mutsi soittaa venätkä. Ei. Joutuplaven mutsi. Mä heitän mukana. No niin, Victor, laita setting out. No, että myös pelata. No. Victor, Mä menen nyt nukkuun, niin. Joo. setting out. Tai No. pois. Niin kiitti. Oota. Mä oon tää video. Oota. Mä teen video tällä hetkellä. Kaikki tää mitä sä nyt tulee kameralle. Tulee. Koska mulla on just nyt Äijä video päällä. klippi. No sun täytyy nyt joka tapauksessa lopettaa. 2 peliä. Mä vasikoin sut tonne, et sä oot vasta 9. No kun 2 peliä. Kauan ne 2 peliä kestää? Peru kuinka kauan mä Kolme. elän. About 30 minuuttia. Ei saa kestää niin kauan. 1 peli. Joo, mut maksimissaan 15 minuuttia. Ei yhtään enempää, etkä aloita yhtään uutta peliä. Joo. No niin, Joo, ready. mä aloitan nyt sen NYT nyt. Mulla on jo alkanut. Moro seuraajat. Tänään pelataan Oskunkaa Forttia. Kello on 15 yli 10. Tää on Muistat vaille iltavideo. 10? No, joo, mä en osaa tätä kelloa oikein. En mä opetellut sitä koulussa. En mäkään. Nella kannattais rupea Silti osaan. sitä ARSMää. Nella. Asulla. Barriera. Sarkara barriera. Tässä on item shop checki, real quick. Okei, oota. Ja noin. Siinä oli kaikki. Item shoppi. Siinä oli koko item shoppi. Juu. Menkää seuraa Osku YouTubessa. Vaikka ei tee niin paljon videoita. Tai kyllä se ehkä alkaa kohta tekee. Niin. Varmaan. Tulee combat grindi, kun yhdestä jutusta mä oon tehnyt videoita aikaisemmin. Ne videot ei oo kauhean hyviä, mutta sitten se meni rikki se yksi juttu, millä mä tein sen yhden GTA-videon. Se meni rikki, se ei toimi enää. Kuvaa siitä. Mä aloin nyt tekee enimmäkseen Fortti-kontenttia. Et kommentoikaa vaikka. No, jos me saan kommentit, tai jos osaan laittaa kommentit. Mä voin vastata kommentteihin. Mä voin vastailla teidän kommentteihin. Jos me osataan laittaa kommentit vähälle. Mulla on kommentit päällä, mennään tonne. Mä en osaa laittaa, mutta Se on vaan normisti päällä. Tai jos sit ränkkällä. Mä saan nykyään mennä tän valtin hyvin. Haluatko nähdä? Mulla lagaa vähän. Tätä valttia. Tota vaikee.
Tää ei oo. Eikä nyt niin vaikea. Liikutaan toi. Juokset. Nyt tää. Peikki. Mä saan yhden. Mä tiedän. Älä! Joo, mä saan chest. 5 oikein. Voi chesti. Mä otan tuo. Nää chestit oli oika äänä oikeesti. Mun mielestä toi äsäri oli ihan hyvä. Tai surffaajääsäli. On se hyvä. Tai se hittaa kyllä aika vähän. Varo, tässä on vihuu. Missä? Mä näin full steppejä ainakin äsken. Ei oo. Tää on uusi tapa, minkä mä just videota nimeltä OBS Studio. Videoita aloittelijoille. Nyt käyttäisin OBS Studioa. Ja jos et Tai en mä tiedä, se on vieläkään. No, sun pitää olla tietokone, että käyttää sitä. Sitten mä voin soittaa mulle Discordissa. Jos tarvitsee apua. Joo. Tässä jossain glaidaa. Tässä täällä on jätvihuu. No sä pisti ne yksin. Ne osaa oikeesti tehdä. Näin. Hyvä. On lähellä. Tää tulee vehipuussa. Ai se on tossa! Mä sain sen. Juoksee. Vedariakin. Oikeesti tarvii niin pahasti. Siksi onko mä tosi hyvä tuolla vedarin. Ja mä Okei, nyt mun kaveri laittoi viestiin, niin näet, jos mä vähän en pelannut oikein niin hyvin. Robin, onko merä? Ei, mut Venä, osko alla meillä. Ai joo, mä vedän vielä 10. Se loppu. Tuossa on medarit katon päällä. Katon. Robin, katso mitä mä sain. Mä tuun oleen niin ärsyttävä. Tuolla. Tai siis On medali. tuolla. Missä on medali? Joku vihu. Vihu! Mä vedin sen jo. Mulla on 14 päivää. Venä mä on tänne. Mulla lagaa vähän. Miksi vaan mun hauli, kun tää lagaa niin paljon? Robin, crashpad. Oi saakeli kireä aimi. Mun ei osunut kertaa 2 tornin äsken. Osu vaan joku 20.
28 joku 4 tai 5 kertaa. Tossa on jätkää. Tossa on Tässä mun täällä on. Koska mä jäin tänne. Joo. Joo, mä oon sit aika huono, kun tää vähän lagaa. Mä yritän sitä enemmän. Mä otin teille pois. Tää vois lopettaa tän pelin jälkeen vielä. Mun jääty just. Robin, mulla jääty. Ei mulla jääty. Tupla B. Tupla V internetti. Meillä on maailman paras internetti, jätkät. Stormi menee by the way aika hitaasti. En mä jaksa mennä. Mulla on kun tässä on legeisesti, niin... Laiska. Ranger. Tulkaa hakee katsoa tän vasta. Mä voin piirottaa sitä jonnekin. Tulkaa hakee se vaikka. Tää Suflilla on vihuin. Biimattu. Toi on biimattu. Vitsit varmaan ärsyttää. No ei kyllä varmaan ärsytä, kun se osuu ihan huono. Ice Spice 31. Tupla V. Jos on kun tää Victor haluaa, että mä äddään sen. Missä? Okei. No kun se otti se sama eri jako sen puhelimen, nyt en mä jaksa. Miksi sä teet tonne? Ei me pitänyt mennä puskeen. Nössö. Ei ja mulla ei ole fulleja. No what? Ei, mulla ei ollut läheskään fullet. No siellä on enemmän. Siellä on niin paljon tyyppää. Siellä on kokonainen tyyppää. En mä halua kuolla, kun mulla on rocket launcher. Mutta jos mä meinaan kuolla, mä vaan mun rocket launcherin suoraan maahan. Kaikki tyyppää. Oh joo, vaitti toi. Ei kai vaitti se on, mutta crackki on. Mut nyt tuolla on uusi viikko. Se on crackki, se on whitea. Holy shit! Joo, heti kun mä hyppäsin alas, niin sua aloin. Se on nimi. No ei oo. Ja tos puskas. Passiivista herranna. Tuli jo rocket launcherin, mä tappaisin niitä, jos olis. Me ollaan dead. Ai jaha. Ja nää on Ice Spiceit taas. Oh my god. Mä lopetan nyt. joo, moro. Nää huomen katsojat. Moro. Yeah.